näitä asioita ensin vähän teoriatasolla läpi, että mitä ne tarkoittaa. Varmaan osa tietääkin mitä ne on, mutta niitä on hyvä aina välillä kertailla. Eli lähdetään tuosta viretilasta liikenteeseen. Eli viretilahan on koiran sisäsyntyinen toimintamalli. Ja viretilahan muodostuu siitä koiralle kokemusten kautta. Nyt on helppo esimerkki, kun me lähdetään koiran kanssa vaikka metsälenkille, pannaan koira autoon, lähdetään ajaa metsätietä ja päästään sinne tien päähän, perälukku auki, päästetään koira pois siitä. Sitten rupeaa pikkuhiljaa muodostuu koiralle viretila. Kun hän menee auton perään, mennään paikkaan X, paikassa X perälukku auki ja se pääsee tekemään sitä asiaa, mitä se koira haluaa tehdä. Ja mitä enemmän tätä asiaa toistetaan, niin sitä enemmän se koiran viretila kasvaa, se tietää mitä me tullaan tekemään. Ja sitten kun tullaan tähän koiran koulutusmaailmaan eli tottikseen, me tullaan tuolta ovesta, tai tullaan autolla tietenkin tähän pihalle, tullaan koiran kanssa ovesta tänne sisälle, ruvetaan treenaamaan. Ja seuraavan kerran kun me tullaan taas tähän halliin, se koira tietää pikkuhiljaa, mitä se tulee tekemään, ja se viretila rupeaa kasvaa, se rupeaa pikkuhiljaa tietää, että kohta mennään reenaan, kohta mennään reenaan, kohta mennään reenaan, ja se viretila sitä kautta nousee. Se on periaatteessa aika yksinkertaisesti. Ja jos ollaan jotain kysyttävää, niin kysykää ihmeessä. Ja sitten näkyykö ne jossain? Ei näy, ei pantu tykki olla. Tuo mulle vaan luntti tosi teille. Okay. Pystyn vähän lunttaan. Ja jotta koira tietenkin oppisi mahdollisimman hyvin ja tehokkaasti, niin se vaatii aina tietyn näköisen viretilan, jotta se pystyy oppimaan. Puhutaan tuossa myöhemmin semmoista kuin toiminta-alueesta, se liittyy tähän viretilaan sillä tavalla, että jos ajatellaan, että se viretila on 0 ja yläpää on 100, että tämä 0 ja 100 väliä kuvataan toiminta-alueena. Eli pyrittäisiin siihen, että se koira on siinä viretilan toiminta-alueella lähellä sitä 100, jotta se pystyy oppimaan maksimaalisen tehokkaasti. Ja puhutaan myös, että koira on yliviressä, eli silloin se menee vähän siitä toiminta-alueelta ylitte, eli se menee siitä 100–120. Ja kun se menee yli siitä toiminta-alueelta, niin se ei pysty välttämättä ottaa mitään vastaan, koska se koira käy niin kuumana. Eli viretila täytyy nostaa maksimaalisen suureksi, kuitenkin sillä tavalla, että se koira kykenee oppimaan asioita. Ja tietenkin vähän riippuu, että minkälaisia asioita me opetellaan, ja tietenkin myös riippuu koiran materiaalista, kuinka kiihkeä koira se on. Kannattaako se treenata se yksilö vähän matalammassa vireessä vai vähän korkeammassa vireessä. Ja se, että mitä ollaan opettamassa. Ja se koiran tehokkain oppiminen tapahtuu aina sillä toiminta-alueen ylärajalla, voisi sanoa näin. Ja samalla kun me rakennetaan sitä viretilaa, me ruvetaan rakentamaan tunnetilaa. Tämän päivän uusi hieno sana on tämä tunnetila. Kaikki ihmettelee, että mikä se on. Se on, voisi ajatella sen näin, että sen koiralle tietynlainen mielentila johonkin tiettyyn asiaan. Puhutaan tunnetilasta. Tunnetilaa voidaan pilkkoa hyvinkin pieneksi asioiksi. Otetaan esimerkkinä vaikka luoksetulo. Koira jätetään tuonne 50 metriin maahan, kutsutaan se luokse. Ja tämä välimatka, kun se tulee tähän eteen, sillä on tietty tunnetila siitä, että mitä tapahtuu tässä touhussa. Jos on pirun mukavaa, niin sillä on tunnetila, että se tulee tänne 200 tänne eteen ja se tietää, että tässä on hyvä olla, sillä on korkea vire. Ja kun sillä on hyvä olla, siinä on hyvä fiilis niin sanotusti. Sitten tulee palkka sieltä ja se koira vahvistuu. Eli tunnetila on koiralle hyvän fiiliksen rakentamista. Lyhyesti näin. Ja silloin kun sillä koiralla on se hyvä tunnetila siihen
luoksetuloon, se on varma ja vakuuttavan näköistä toimintaa. Ja miten tämä leikittäminen nyt liittyy tähän viretilaan ja tunnetilaan ja koko tähän koulutukseen. Se liittyy sillä tavalla, että toivon mukaan meillä on myös nuoria koiria tuossa harjoituskoirakkona mukana, niin kaikkihan lähtee periaatteessa siitä, että sitä koiraa leikitetään. Eli se leikittäminen edustaa jonkunnäköistä saalisviettiä sille koiralle. Ja nyt jos ajatellaan, että on ihan pentukoira, lähtee se viretilan rakentaminen siitä, että se koira saalistaa sitä rättiä tai patukkaa, purutyynyä, ihan mitä vaan, mistä se tykkää vähän taistella. Se saalistaa sitä rättiä, se saa sen kiinni ja se voittaa sen viretilat rupeaa pikkuhiljaa nouseen sieltä. Ja pikkuhiljaa sitä pentua leikitetään enempi ja enempi. Se viretila nousee. Me huomataan, että se viretila rupeaa olemaan siellä aika ylärajolla. Pystytään vähän leikittämään sitä. Koira saalistaa rättiä, saalistaa, nostaa rätti ylös, istu. Vaikka ei se ennen ole tehtykään sille välttämättä istumista. Mutta kun tämä rätti nousee tänne, se tarjoaa peräpään maahan ja heti vahvistus siitä. Se istuu ja nopeasti puruu sieltä. Ja kun näitä asioita rakennetaan pennusta saakka, 2-3 ikävuoteen saakka, niin se tulee hyvä viretila ja hyvä tunnetila. Tehdä töitä sen henkilön kanssa, kenen kanssa sen pitäisi loppuelämä sitten pelata siellä kentillä. Ja se on myös jonkunnäköistä suhteen luomista, parisuhteen luomista sen ohjaajan ja koiran välillä. Eli sille koiralle pitää olla reilu, sille pitää olla mustavalkoinen, tai siis se reiluus tarkoittaa ehkä sitä mustavalkoisuutta. Et silloin kun se koira saalistaa sitä rättiä, sen annetaan voittaa, ei aina niin, että se ohjaaja riistää sen tänne, että minä olen vahvempi kuin sinä, vaan pitää ohjaajan pystyä näyttämään sille koiralle, että hei, nyt se on tosi vahva ja taistelet todella hyvin ja vahvistaa se siitä, koska se haluaa sen rätin itselle. Siitähän se voi vahvistuu ja kasvaa henkisesti, kun se voittaa sen rätin itselle. Ja mulla on jotenkin muodostunut semmoinen mielikuva vuosien saatossa, että mä en ole ihan vakuuttunut, että onko tämä niin kuin suomalaisten ongelma, mutta niin kuin tuolla Euroopassa ihmiset on vähän vapautuneempia, ne osaa leikkiä koirien kanssa paremmin, ne osaa laittaa itsensä enemmän likoamaan. Jotenkin tähän suomalaiseen mentaliteettiin, varsinkin miehillä kuuluu semmoinen tietty jörrikkämäisyys, kun leikitään koiran kanssa, koira taistelee. Hyvä, noin on hieno, hyvä! Sitten koira vähän paineistuu meistä, että mikä meillä on, kun me ollaan niin pirun jäykkiä. Ja varsinkin silloin nyt on treenikavereita yleisöä, niin ohjaat ei uskalla laittaa itseänsä likoamaan. Ja se on ehkä suurin syy. Monesti puhutaan, että joku koiran saalisvetti tukehtuu tai se ei uskalla taistella ohjaajan kanssa. Mutta yleensä on siitä vaan kysymys, että se ohjaaja on vähän vahvempi kuin se koira. Pitäisi vaan mennä enempi ohjaaja sinne koiran tasalle, vahvistaa niitä sieltä. Sitten ne uskaltaa vähän haastaa meitä. Jos me ollaan tehty sit pennusta asti sitä törkkäjäkkiä tällainen, niin eihän se koira uskalla välttämättä lähteä haastamaankaan sitä ohjaajaa sen taisteluun. Tämän päivän yksi tavoite niillä harjoituskoirakoilla on se, että ne ohjaajat saa laittaa itsensä likomaan oikein huolella, että saadaan sit koirasta se kaikki teho irti. Naisilla se on jostain syystä helpompaa, niillä on äänikavalkaadin enemmän käyttö, ne saa korkeata ääntä ja matalaa ääntä helpommin käyttö kuin miehet. Anteeksi vaan herrat. Onks kysyttävää? Ja sit se toiminta-alue, eli se toiminta-alue, olen itse kuvannut sitä tällä tavalla laatikkona ja siellä
alareunassa on 0 ja yläreunassa on 100. Ja kun mennään siitä toiminta-alueelta ylitse, niin siitä se on jotain 110, 120. Sillä ei ole merkitystä. Mutta ajatus on se, että se koiran koulutus tapahtuu aina siellä 0 ja 100 mieluummin täällä yläpäässä. Ja mitä jos käy niin, että koira menee sieltä toiminta-alueelta ylitse, eli se menee sen 120. Silloin on ohjaajan tehtävä jollain tavalla säädellä sitä koiran virettä pikkusen alemmaksi, jotta se pääsee sinne toiminta-alueelle takaisin. Tarkoittaa vaikka ihan pentuvaiheessa sitä, että sitä koiraa leikitetään, nostetaan se rätti tänne, halutaan, että se istuu. Se koira on niin kiihkeä, että se hyppii tuossa, se ei malta istua ja se vaikka puree meitä jalkaa. No ohjaajan tehtävä rauhoittaa vähän sitä tilannetta jollain tavalla. Odottaa, istu, kauan se istuu. Ei noterata sitä hyppimiskäytöstä, sitä ylivirettä sieltä, mitä se tekee. Sitten se rauhoittuu, istuu, odotus ja palkka. Eli ohjaajan tehtävä on olla se kytkin siellä, kertoa sille koiralle, että se pysyy siinä oikealla alueella. Se ei välttämättä, kun ruvetaan nuorelle koiralle sitä virettilaa ja fiilistä rakentamaan, niin se ei välttämättä siinä saalitusvaiheessa haittaa, että se menee pikkusen ylitte sieltä, koska silloinhan se koira on kaikista kiihkeimmillään, kun se rätti liikkuu, se tavoittelee sitä. Siinä vaiheessa, kun se tavoittelee sitä, niin se saattaa hetkisesti mennä pikkusen ylitte. Mutta sitten kun mennään pidemmälle sen koiran kanssa, ruvetaan tosiaan kouluttaa sitä, niin sitten on tärkeä se ohjaajan rooli. Laskee, jos on liian alhaalla siellä toiminta-alueella, sitä pitää pikkusen nostaa, se on ohjaajan tehtävä nostaa, mutta ohjaajan tehtävä on pitää myös huoli, että se ei mene ylitte siitä. Mistä sä tiedät sitten, että koira on just siinä satasessa, missä koulutellaan parhaiten? Hyvä kysymys. Se on, se on vähän semmoinen näkemysasia. Jokainen meistä näkee sen koiran eri tavalla. Kyllä sen vaan jollain tavalla huomaa, kun tehdään saalisleikkiä ja tietenkin riippuu koiran kiihkeydestä. Jos se niin kun menee ylitte, niin se tekee jotain muuta kuin sitä toimintaa, mitä me halutaan. Eli se, tässä tapauksessa, kun se koira toimii oikealla alueella, se pyydystää sitä saalista, eli sitä rättiä. Mutta jos se rupeaa puremaan käsistä, se rupeaa haukkumaan tai tekee jotain muuta kuin puree siihen rättiä, niin sit voisi kuvitella, että se on vähän ehkä ylitte siellä. Sitä ei pentuvaiheessa välttämättä niin selkeästi huomaa, mutta sitten kun puhutaan vanhemmista koirista, ruvetaan oikeasti rakentamaan tottista, niin sitten sen huomaa ehkä vähän helpommin. Jos keretään, mulla on toi mun oma nuori, 5-vuotias malinois pentu vielä mukana. Se on pentu, mulla on vanhempi koira, 12, ja se on vaan jäänyt pennuksi. Ja joku kysyi mun koiran ikää, mutta se on semmoinen pentu ja kasvattaa. Se on 5 vuotta jo, se mikään pentu on. Niin mä voin sillä pennulla näyttää, se tarjoaa aika paljon ylivirettä ja se näkyy, eli se menee siitä toimintaluita ylitte. Ja se näkyy sillä tavalla, että se saattaa aluksi, kun se on korkeassa vireessä, se tulee kentälle, se saattaa vähän vinkua ja piipata. Sitten kun mä lähden seurauttaan, niin se seuraa sillä tavalla, että se purkaa sitä ylivirettä pikkusen hyppimällä, se seuraa sillä, että se pää hakkaa tuonne mun kainaloon. Ei ole mukava. Mun tehtävä on tietenkin yrittää vähän laskea sitä, että hei, et sä hypit tänne. Vaan mun pitää vähän yrittää dumpata sitä alemmaksi, jotta se pysyy oikealla alueella. Mutta yleensä semmonen ylivireisyys näkyy ehkä jollain tavalla koirassa niin kuin hermostuneena käytöksen. Jollain tavalla. Niin kuin tässä mun tapauksessa se vähän voi vinkua piippaa ja sitten se hyppii tänne hermostuneesti kainaloon. Anna pallo, anna pallo, anna pallo. Minä koitan, että etkä hyppi, etkä hyppi. Kysyttävää.
haluaisin Esa kysyä sitä, että osaatko sanoa, että mistä se johtuu, että pakittolla, niin kun mä leikin sen kanssa pallon kanssa, niin se lähtee huitsin Nevadaan, mutta kun mä leikin tämmöisellä pikkupatukalla, niin se tulee mun tykö ja tarjoaa sitä. Ja se on nyt alkanut sitä tekemään. Okei. Mutta se ei sitä palloa tuo yhä edelleenkään sun vuoksi. No kyllä se tuo sit, kun mä lähden pakoon, mutta se niinku välittömästi, kun mulla on pallo, niin se lähtee niinku tekemään semmoista hervotonta. Se tulee sitten jossain kohdassa, mutta kun mulla on patukka, niin se tulee niinku heti, kun mä leikin ja palkkaa. Niin se ei lähde sen patukan kanssa mihinkään. Kyllä. Tässä on nyt kyseessä Dobermanni. Koirien kuningas. Koirien kuningas. Haavi kuuluu vakivarustana koulutusvaiheeseen. Se oli vitsi. Tuo oli hyvä kysymys. Se niinku fiksoituu siihen palloon, se laaja lenkki. Tuli hyvä kysymys. Aika moni voi sanoa, että silloin viimeksi oli täällä pitämässä seminaari molossikoirasta, liittyy jollain tavalla molossikoira verrattuna paimenkoiraan. Paimenkoira, sillä on tietty lauma, se haluaa miellyttää laumanjohtaja paljon enemmän kuin se molossikoira. Molossikoira on siinä mielessä itsenäisempi, että sille pitää opettaa se taisteleminen sen ohjaajan kanssa. Tässä tapauksessa mä luulen, että pakit ottaa sen pallon ja se on sitä mieltä, että tämä on hänen pallo, hän leikkii tämän kanssa ihan kahdessa, että oot vaan siellä. Mutta sitten kun sä teet sen patukan kautta, niin se tykkää taistella. Se tykkää taistella, se tulee haastamaan, no niin, otetaanko erä. Ja mä luulen, että molossikoirien kanssa pitäisi tehdä tässä tapauksessa pallolla ihan sama juttu, leikittää pallolla, eikä päästä sitä menemään tonne, vaan laittaa sen vaikka liinanpätkän kiinni ja haastaa, hei tänne päin. Ja kun se tulee tänne päin, niin taas taistellaan pallosta. Joku sen tyyppinen probleema. Eli sitä pitäisi vahvistaa sitä pallon kanssa niin kuin sun ja koiran välistä suhdetta. Ja onhan tietenkin, no tässä tapauksessa molossikoira, jos ei se tykkää taistella sen ohjaajan kanssa, se pääsee aina kurvittelemaan sen pallon kanssa tonne nurkan taakse. No, onhan sitä sitten pirun vaikea pyydystä, tuutko nyt tänne mun kanssa taistelemaan, kun se on 100 kertaa mennyt jo tonne ja sitten pitäisi alkaa vaatimaan, että eikö tuu tänne. Mutta tietenkin jos sen pennusta saakka rakentaisi niin, että sillä koiralla oli se rotu mikä hyvänsä, niin silloin pirun hauskaa sen ohjaajan kanssa. Tuntuisi ainakin, että silloin on niin kuin kiva tulla tänne. No niin, painitaan vielä. Mä kokeilen liinaa pallon kanssa. Liina voisi olla hyvä. Katsotaan. Ja sitten no mä oon sitä mieltä, että tässä tapauksessa niin se taistelu on se ratkaisevi juttu, että ihan sama mikä se lelu on sillä, mutta se taistelu on se ratkaiseva asia, eli kun sä leikit sillä, niin sun pitää vahvistaa sen taistelutahtoa ja rakentaa sitä sun ja koiran välistä suhdetta sitä kautta. Ja se naru voi olla ihan hyvä laittaa siihen palloon kiinni. Joo, siinä on. Joo. Mä en lähtisi molossikoiran kanssa välttämättä siihen 2 pallon leikkiin, mitä osa niin tekee, että varmaan nähnyt, kun palkataan koira, se lähtee tuonne kentän laitaan ja sitten otetaan toinen pallo, houkutellaan se tänne, nappaa tämän pallon täältä, menee kentän laitaan ja sitten ohjaaja hakee tuota taas palloa ja houkutellaan tänne. Sitten tulee semmoinen, onhan se kiva leikki joo, mutta ei se tule haastamaan sitä ohjaajaa, vaan se tekee enemmän töitä sille pallolle kuitenkin, kun se pitäisi saada taistelemaan meidän kanssa. Tuli muuten mieleeni, että se aloitti tämän 2 pallon jälkeen tämän. Se ei ennen lähtenyt. Okei. Ja nyt vaan Jarno kysyi viimeksi, kun me oltiin kolmisin treenaamassa, että miksi se lähtee ton pallon kanssa. Ja mä sitten en mä tiedä, mutta nyt kun sä sanoit, niin se lähti kun mä aloin 2 pallon kanssa leikkiä.
Nyt vaan kierrä poikki, pistät liinan kiinni siihen ja kun se juoksee läpi, niin nappaat kiinni, että eikä menekään sinne. Kelaat itses lähelle ja vähän taistelet ja vahvistat. Mikä on molossi? En mä nyt enää muista, ei taas lukenut. Molossi on, puhutaan molossikoirista ylipäätään, on jostain... Ranskanrokit, bokserit, Suursnautserit. Okei. Kovavartit, Se on dobermannit, rottweilerit. Liikenteessä joskus 1800-luvun alusta. Puhutaan molosseista, se on FCI-ryhmä 2. Siellä on lista niistä kaikista molossikoirista. Jonkun poikkeuksen ehkä laittaisin terrieriryhmästä, vaikka Amstaffi menee ehkä enemmän sinne molossityyppiin kuin mitä perinteiseen terrieriin. Kysyttävää. Ja sitten tietenkin nyt kun vahvistetaan nyt sitä koiran saalisviettiä, vahvistetaan myös samanlaista taistelutahtoa, niin muistakaa nyt sitten aina, kun tehdään tässä harjoitteita, että sen koiran täytyy jollain tavalla aina voittaa se tilanne, sen koiran täytyy aina voittaa siinä tilanteessa. Eli vahvistetaan niitä ominaisuuksia, mitä se koira tarjoaa sieltä. Osakoirat on semmosia, että niillä on äärettömän hyvä saalisvietti. Ne puree siihen rättiin hyvin, mutta ne ei välttämättä jostain syystä taistele sen ohjaajan. Se ei se ole itsestään tarkoitus. Ei ne kulje aina käsi kädessä, että jos on hyvä saalisvietti, se tarkoittaisi, että olisi hyvä taistelutahto. Amstaff on hyvä rotu siinä mielessä, että niillä on suhteellisen hyvä saalisvietti, mutta niiden moottori on selkeästi taistelutahto. Mitä enemmän niiden kanssa taistelee, niin sitä enemmän antaa takaisin sieltä, että anna tulla vaan. Mutta saalisvietti ei ole välttämättä semmoinen supersaalisvietti. Niin kuin voisi verrata, ollaan malinoissa silloin semmoinen, että se hinkuu ja vinkuu, kun se saalis liikkuu. Eli lähtökohta on aina se, että jokainen koira on yksilö. Jos se saalisvietti toimii, sille taistelutahtoon. Me tehdään se saalisvietin kautta. Mutta jos koiralla on hyvä taistelutahto, huono saalisvietti, silloin tehdään se taistelutahdon kautta. Eli vahvistetaan niitä juttuja, missä se koira on kaikista vahvin. Ja sitten tää on niinku näitä perinteisiä juttuja, tää saalisvietti ja taistelutahto. Sitten on myös semmosia taisteluvälineitä tai koulutusmetodeja, että käytetään haukuttamista tai puhutaan ehkä jopa aggression käyttämisestä hyväksi tottiksen tekemiseen. Semmoinenkin on mahdollista. Mutta siinä vaan tarkoittaa se haukkuminen sitä, että se koira vaatii tekemistä sitä ohjaimesta tai yhteistyötä. Ei se tarkoita sitä, että se on vihainen kellekään tai se on vihainen ohjaajalle. Se haluaa vaan, sillä voi olla vahva dominanssi, se haluaa dominoida sitä tilannetta, se haluaa toimintaa sen ohjaajan kanssa haukkumalla. Eli se koira haukkumalla painostaa ohjaajaa tekemään töitä kanssa. Ja tänä päivänä toi haukkuminen on kans aika trendikästä sillä tavalla, että kaikkia koiria haukutellaan. Kaikki, jotka on käynyt kentän laidalla, on varmaan ainakin elämässä yhden koiran nähnyt, mikä ohjaaja haukuttaa ja lähtee tekemään töitä. Se on trendikästä, mutta siinä pitää myös muistaa se, että sen haukuttamisen tarkoitus on nostaa sitä koiran viettivirettä. Siinäkin me mennään vähän vipuun ohjaajat. Ruvetaan haukuttaa kaikennäköisiä koiria ilman, että se edes tuottaa sen koiran viettiä. Se on siellä kuin VR:n konduktori, että matkalippu, mutta mitä ei tapahdu. Ei mun mielestä silloin järkevää sitä koiraa haukuttaa, koska se ei nosta sitä välttämättä. Se voi päinvastoin jopa laskea sitä vähän vietillisesti, viretaso tippuu. Silloin ei välttämättä haukuttaisi.
Mutta jos koira nousee siitä haukuttamisesta ja se viretila nousee, se rupeaa vaatimaan, että nyt tehdään töitä. Sitten kannattaa haukuttaa sitä. Ja siellä on ihan sama juttu. Ei mennä sitten toiminta-alueesta ylittämään, vaan pysytään siellä ylärajalla. Tämä on kyllä semmoinen sitten, kun jos tehdään haukunta ja aggression kautta sitä viretilan nostoa sille, niin sen kyllä huomaa, kun se menee ylitteen. Sitten voi tulla reikiä. Sen huomaa hyvinkin selkeästi. Ja siinäkin on tärkeä haukuttamisessa se, koska se perustuu kuitenkin jollain tavalla koiran dominanssiin, niin kun ruvetaan haukuttamaan, niin ei taas tarkoita sitä, että se suomalainen myös sitä tuijottaa sitä koiraa siihen, että no niin, nyt haukutaan. Ei se koira uskalla välttämättä haukkuu. Sitä pitää vahvistaa. Se haukkuu, rupeaa haukkumaan, niin me ruvetaan menemään taaksepäin ja vähän katsella väestöä, kun mua pelottaa, sä oot vahva. Silloin se rupeaa vahvistamaan. Mutta ei tietenkään vahvista niin paljon, että se hyppää sinne ylittäjä ja se on box kädessä kiinni. Nekin on tärkeitä asioita muistaa, tietää, tiedostaa. Eli sen haukuttamisen tehtävä on myös nostaa sitä viretilaa sinne suoritukseen. Olisiko nyt kysyttävää? Tämä oli tämmöinen pikainen briefi tämän päivän teemasta, mitä me tullaan tekemään tässä kentällä. Eli leikitetään näitä koiria ja jokainen koiranohjaaja tuntee oman koiransa parhaiten, tietää mikä sen koiran lempilelu on, mistä se tykkää taistella, millä se tykkää leikkiä. Niin ottakaa niitä leluja matkaan tänne kentälle, mistä se koira tykkää. Ja semmoinen tärkeä asia, että tuossa alussa unohtui mainita, että nyt kun koulutetaan pentukoiraa, niin kyllä ruoallakin pystyy nostamaan sen koiran viettivirettä. Ruoka nostaa, että yleensä ruoka on vähän semmoinen laskeva elementti, se pysyy vähän sellainen niin kuin paaterissa, rauhallisessa tilassa. Mutta ruoallakin pystyy nostamaan sitä virettilaa ja mä lähtisin pentukoiraa kouluttaa ihan ruualla ja pikkuhiljaa nostaa sen viettiä. Mutta se tapahtuu ihan samalla tavalla, kun mä näytin tuossa sen rätin, että koira tavoittelee sitä rättiä, niin mä lähtisin ihan samalla tavalla tekemään ruualla samanlaista liikettä, eli saalisärsykettä. Nakki käteen ja koira rupeaa jahtamaan sitä nakkia ja se tekee töitä, jotta se saa sitä ruokaa täältä. Sen virettila rupeaa pikkuhiljaa nousemaan. Mutta siinäkin on semmoinen suomalainen perisynti, että kun me lähdetään tekemään sitä nakkihommaa, niin me vaan Sitten lähdetään. Sitten se koira menee sillä häntä alle. Täällä on nakki, mitä pitäisi tehdä. Ja virettila on nolla ja tunteet on pakkasella. Ei tuu mitään. Vaan lähdetään heti kouluttamaan sitä pennusta saakka sitä virettilaa vähän korkeammaksi, sillä nakillakin. Sitten kun se nakilla toimii, niin sitten voi ottaa se rätti ja taas mennään vähän korkeammaksi. Jes, eli jos joku haluaa tehdä sillä nakilla sitä korkeata virettä tässä treenissä, sopii. Otatte ne lempilelut mukaan, mitä tehdään. Ja ei ole välttämättä pelkkää niin kuin leikkiä, riuhumista tai touhua, vaan pyritään vähän myös siihen, että jos joku tekee jonkun pätkän seuraamista, niin yhdistellä niitä asioita. Koitetaan vähän hakea niistä koirista, että maksimaalisia tehoja irti. Ja ennen kaikkea se, että paattaa ittenne likoon. Soile tekee varmaan jonkun listan. Soilella on jo lista. Aha, okay. Et sitten ei tarvitsisi muuta kuin kysellä vähän, että mimoin koira ja mitä haluatte niin käydä läpi ja sitten missä järjestyksessä käydään läpi koira. Oli tämmöinen lyhyt teoriasetti, mutta nyt kun tulee koirako kentälle, käydään vähän läpi sitä koiraa ja kaikki ottaa kuulolla, koska saattaa sitä kotiviemisiä. Ja sitten kun harjoitus on tehty, puretaan se harjoitus, miten siinä kävi, miten pitäisi jatkaa. Ja sitten seuraava koiran suunnittelu ja näin edelleen. Sitten vaan lista.